mieltä olet sitten tästä näin, että Tuomilan koulu ollaan lakkauttamassa? Miten läheltä se sinua koskee? No se riippaa. Se kyllä tosi syvältä niin kuin meitä kaikkia täällä. Että musta on ihan uskomatonta, että nykypäivänä ruvetaan mennä taaksepäin. Että joskus on ollut vaikeita aikoja kouluaikoina, niin nyt sitten mennään taaksepäin. Että kyllä nyt niin kuin lapsilta pitäisi jo, lapsille pitää olla hyvä olla ja niitä ei saa aina ottaa. Ja mitä haluaisit sanoa sinä päättäjille tästä asiasta? No ehkä minun mielestäni tärkein tässä asiassa on, että onko oikeasti Tuomelan hintalappu 250 000, millä meidän lapset, meidän yhteisö ja meidän kaikki kaverisuhteet pieniltä lapsilta myydään pois. Ei ole. Kyllä. Toisissa asioissa oli sitten säästämisen varaa, mutta ei tässä. No, säästökohteita löytyy vaikka selän takanta, mutta siitä en lähde enempää puhumaan, mutta näitäkin voidaan pohtia. Kyllä. Onko teillä omia lapsia, ovatko Tuomelan koulussa? Meillä on kolme lasta. Vanhin on Veeti 6. luokalla ja 4. luokalla on Emmi ja tuleva tuomelalainen on Elias. Ja päättäjien älyttömiä päätöksiä jälkeen kaupunki tekee semmoisen, mitä tuskin monellakaan lapsella tulee olemaan. Eli perheestä lapset ajetaan 3 kouluun. Vanhin lähtee yläkouluun, keskimmäinen jää Tuomelaan ja pienin lähtee Varistoon, mutta ei lähde. Kyllä. Hei, kiitos teille. Kiitos. Kiitos. Seuraavaksi oli Hevoshaan koulusta haastateltava. Siellä. Sun nimi ja? Mä oon Salla Porropudas ja tulee sieltä Hakunilan alueelta Hevoshaan koulusta. Ja mitä mieltä olet siitä, mitä nyt, missä säästetään? No, kun katsotaan Hakunilaa alueena, niin meiltähän on lakkautettu sieltä nyt jo 2 koulua, eli Hakunilan Rinteen sivukoulu ja Kimokujan koulu. Ja ajatellaan kyllä, että nyt nämä säästöt menee aivan väärään kohteeseen. Et ensinnäkin lapsista säästäminen on ihan väärin, kun me ajatellaan näitä sosiaalisia asioita, mitä voi seurata siitä, että säästää lapsesta, niin mikään rahasumma, vaikka me kuinka maksettaisiin sitä korjaavaa työtä, niin se ei enää korjaa lasta, joka on mennyt rikki. Hän voi saada välineitä käsitellä niitä asioita, mutta tapahtunutta ei voi enää muuttaa. Kyllä. Ja miten sitten käytännössä, miten tämä tulee vaikuttamaan sitten näihin kaikkiin oppilaisiin, että mihin heidät laitetaan ja mahtuvatko ylipäänsä mihinkään enää vai? No, Hakunilan alueellahan tämä tulee vaikuttamaan pelkästään Suur-Hakunilan alueella noin 1000 oppilaaseen ja heidän perheisiinsä ja lähipiiriinsä, koska Hevoshaan koulun oppilaat ei mahdu mihinkään yhteen kouluun, vaan lapsia pitää ketjussa siirtää niin, että tämä vaikuttaa 6 eri kouluun, kun aina siirretään vähän lapsia eteenpäin ja eteenpäin, niin että tämä on todella isot vaikutukset. No, me ollaan laskettu, että Hakunilan alueella tai nimenomaan Hakunilan ja Itä-Hakkilan alueella niin jää vähän yli 20 tyhjää koulupaikkaa. Ja voitte kuvitella, että jos alueelle muuttaa 2-3 perhettä, jos on useampi lapsi, niin silloin ne koulut on niin piiripintaa myöten täynnä, että ei ole enää mitään paikkaa, mihin ne lapset oikeasti laitetaan. Aivan, eli nyt tehdään kaikkemme tämän asian puolesta. Kiitos sulle oikein paljon. Kiitos. Kyllä kouluille, jes. Hevoshaka liikuttaa, koulua ei saa lakkauttaa. Hevoshaka liikuttaa, koulua ei saa lakkauttaa. Ei viedä pieniltä. Ei viedä pieniltä. Tuomela on tärkeä päättäjille järkeä. Tuomela on tärkeä päättäjille järkeä. Joo, päättäjille ihan tiedoksi, että mä tiedän, että on vaikeeta ja rahaa pitäisi löytää joka asiaan. Mutta mä oon ihan varma, että nämä säästöt, mitä te luulette saavanne näillä siirroilla, niin vuoden kahden päässä niitä rahoja ei enää ole. Eli näihin jotain, mä tiedän, että kehärataa tarvitaan kehä kolmosta, mutta niin kuin vois vähän miettiä, että sinnekin vois vähän vähempi sitä rahaa laittaa. Aivan, kiitos teille oikein paljon ja kyllä kouluille! Joo! Ja te voit... Ahí,
koulu. Se on se, minkä takia me ollaan tänään tänne tultu. Me ollaan täällä tänään sanomassa meidän päättäjille sellainen asia, että ei arvopäätöstä. Lähikoulun lakkauttaminen on sellainen, voi ulkoistaa virkamiehille. Me ollaan täällä tänään sanomassa meidän päättäjille, ettei sellaista olekaan olemassa kuin että säästetään seinistä. Koska aina kun säästetään seinistä, silloin me säästetään lapsista ja meidän lapsien tulevaisuudesta. Me ollaan täällä tänään myös puolustamassa lähi- ja kansalaisdemokratiaa, sillä koko tämä prosessi, tämä on ihan suoraan sanoen ollut kansalaisdemokratian irvikuva. Mä en edes viitti sanoa, että mua hävettää. Me eletään sentään vuotta 2013 ja me ollaan Suomessa, täällä pääkaupunkiseudulla. Me ollaan täällä tänään saman yhteisen hyvän asian puolesta marssittu ja me uskotaan yhteen asiaan. Siihen, että se lähikoulu on oikeasti ja aidosti se kaikkein paras koulu sille pienelle lapselle. Erityisesti sille, joka menee ensimmäistä, toista tai kolmatta luokkaa. Vantaa tuntuu nyt haluavan lähettää jo ekaluokkalaiset suurin massakouluihin, joissa yksilön huomioiminen on aivan toisella tasolla kuin mitä se voi olla lähikoulussa. Vantaa tuntuu haluavan hajottaa yhteisöllisyyden, joka vaikuttaa ainakin Tuomelan koulussa erittäin voimakkaana. Me ei vaan yksinkertaisesti sallita tätä, ei todellakaan. Siksi me ollaan täällä tänään osoittamassa meidän oma mielipide, johon meillä on täysi oikeus lähikoulun tärkeyden puolesta. Tää on arvopäätös. Pakko sanoa tästä prosessista muutama sana ja tästä koulujen perusteena olevasta selvityksestä. Miten sen ne oikeastaan aloittaisi? No, pakko se on varmaan sanoa ihan suoraan. Tämä selvitystyö koulujen lakkauttamisen taustalla ei todellakaan ole luotettava, eikä se ole ammattitaitoisesti lainkaan tehty. Se sisältää suoranaisia virheitä, epäjohdonmukaisuuksia puhumattakaan, ja virheitä, jotka meille virkamiehetkin on myöntäneet ja parhaimpansa mukaan korjanneet, vaan ei ole kaikkia korjattu kuitenkaan. Mä voin kertoa muutamia virheitä näissä laskelmissa, koska eihän kaikki ole kuitenkaan jaksanut perehtyä niihin lukuihin näiden esitysten taustalla. Esimerkiksi Tikkurilan alueen ottausmäärässä puhuttiin kokonaan muun muassa ilman paviljonkin tarkastelusta. Sillä todellakin on merkitystä sillä alueella. Aviapoliisin osalta uusi aikuisten koulutettu paljon laskelmista. Lisäksi kun meille Antoni esitti laskelmat tuolla Länsi-Vantaan alueella, niin lakkautettavia koulujen oppilasmäärä ei joutu laskelmissa huomioitu lainkaan. Mutta kaikista karmasevinta tässä on se, että oppilasmääräennusteita, eli niitä asioita, minkä mukaan lasketaan sitä tulevaa kapasiteettia kouluissa, näitä ei ole lainkaan tehty koulukohtaisesti. Ne, jotka on Länsi-Vantaalta, varmaan moni muukin tietää, että Myyrmäki, Martinlaakso-alue on aika iso, ja tässä tapauksessa se ulottuu vielä sinne Rajatorpeen Pähkinärinteen yli Hämeenkylän asti. Ja tämä tarkastelu on tehty tällä tasolla, eikä suinkaan menty kouluihin, että puhuttaisiin Suomelan koulun, Pähkinärinteen koulun, Rajatorpan koulun, Martinlaakson koulun ja muiden alueen koulujen oppilasmääristä ja niistä maksimista, paljonko sinne oppilaita mahtuu ja paljonko sinne tulevaisuudessa odotetaan. Mä en edes viitti mainita sellaista faktaa, että Tuomelan koulun oppilaita ollaan siirtämässä kouluihin, joissa tiedetään, että on sisätilaongelmia. Ja siltikään näitä kuntokartoituksia näistä koulusta ei ole tehty. En mä viitti sitäkään sanoa, että miksei opettajilta kysytty tässä matkan varrella mitään, että miten näitä säästöjä voisi saada syntymään. Opettajat hänen kuitenkin parhaiten sen ympäristön siellä koulussa tuntee. Ja ideoita löytyisi aivan varmasti sieltä parhaiten. Haloo OAJ, miksi ette te ole sanonut tämän asian suhteen mitään? Yllättävän hiljaa ollut koko prosessin. Sanalla sanoin, että virkamiesten valmistelutyö on ollut niin ala-arvosta, että luottamus valmistelutyöryhmään on täysin mennyt. En tiedä, voiko sitä edes ihan kevyin toimi korjata. Mulla soi korvissa yhdenkin valtuutetun kommentti tuossa, kun ollaan valtuutettu aina käynyt juttelemassa, että hän sanoi suunnilleen näin, että miten me voitaisiin olla luottamatta virkamiehiin näissä asioissa. Mä nyt näin julkisesti vastaan tälle valtuutetulle. Hän itse tietää, kun tätä asiaa kysyy, kuka on kyseessä, että kyllä valtuutettu saa ja valtuutettu kuuluukin ja tulee kyseenalaistaa näitä päätettäväksi tulevia esityksiä. Erityisesti nyt, kun me puhutaan arvopäätöksen tekemisestä. Siksi tässä asiassa tulee toimia näin.
Yli 12 000 nimeä on kerätty adresseihin Tuomela- ja Hevoshaan koulujen puolesta. Tiedättekö, että tämä on yli 7,5% äänestysikäisistä vantaalaisista? Se on aika merkittävä määrä. Poliittiset päättäjät, kyllä teidän pitää tehdä päätöksiä kuntalaistenne puolesta ja kuntalaisten ääniä kuunnellaksenne. Opetuslautakunnassa tämä näyttää aivan täysin unohtuneen. Tänään me kuitenkin vedotaan opetuslautakunnan jäseniin ja asetetaan jonkunlainen toivo sinne, että järki voittaisi ja järjetön esitys kumottaisi. Järjetön esitys lopettaa terveitä, toimivia ja tehokkaita kouluja. Yksinkertaisesti opetuslautakunta, näyttäkää, että osaatte ajatella itsenäisesti ja äänestäkää tämä esitys kumo. Ihan vielä lopuksi. Tää nyt vähän matkii yhtä kuuluisaa puhetta, mutta mulla on oikeasti yksi unelma. Se on unelma Vantaasta, jonka mielestä lähikoulu on pikkulapsille se kaikkein paras koulu. Mä unelmoin Vantaasta, joka satsaa tämän armonvalintansa puolesta rakentamalla lähikouluja niin, että kaikilla eka ja toka ja kolmannen luokan oppilailla, lapsilla olisi mahdollisuus lähikouluun. Kiitoksia. Hevoshaan koulu on erittäin, se on iso koulu Hakunnan alueella, se on suurimpia ala-asteita, mikä siellä sijaitsee, ja se on myös alueen nuorimpia kouluja. Koulu on terve, siinä ei ole mitään vikaa, ja se on toimiva siinä mielessä, että se on tuonut semmoista yhteisöllisyyttä sinne alueelle. Hevoshaan koulussa maahanmuuttotaustaisten prosentti on semmoinen 35%. Hevoshaan koulussa oppilaista ei havaitse, että minkälaisista lähtökohdista on lähtöisin, vaan siellä ne on täysin tasa-arvoisia toistensa kanssa, riippumatta siitä, että he tulevat jostain omakotitaloalueelta vai sieltä vuokra-asunnoista tai onko heidän oma taustansa minkälainen tahansa. Eli kouluun on onnistuttu luomaan erinomainen ilmapiiri, joka näkyy ja vaikuttaa mun mielestä laajalle. Ja sitten kun ajatellaan, että tämä alueen suurin ala-aste lähdetään hajottamaan useisiin kouluihin, niin se vaikutus siitä on niin pitkälle menevä, että siellä ensinnäkin siinä on rajattu oppilaksiottoaluetta, mikä mielestämme vaikuttaa koko Hakunilan alueeseen tulevaisuudessa. Eli sieltä halutaan rajata Vaarala ja Kuusikko pois, jotta tämän ison koulun oppilaat saataisiin mahtumaan näihin pienempiin tiloihin. Ja sitten Vaaran alueen lapset siirtyisivät Rajakylään, joka myös on täynnä oleva koulu, josta sitten Rajakylästä entisestään siirryttäisiin Länsimäkeen. Eli tässä on valtaisa siirtojen suma tulossa. Ja sitten kun me olemme perehtyneet näihin laskelmiin, mihin Lyyräkin viittasi tuolla puheessaan, niin kun sieltä ei niitä säästöjä siinä mittakaavassa tule, mitä virkamiehet esityksessään on maininnut. Ja koulu oltaisiin lakkauttamassa 2016 vuonna. Ja kuitenkin kaupunki odottaa, että 2017 vuonna mahdollisesti talousnäkymät avautuvat, jolloin ei tällaisia säästöjä enää olisi tarvetta. Mielestäni tehdään niin kolmen vuoden säteelle niin hyvin lyhytjänteistä politiikkaa, jossa ei oteta huomioon lapsia eikä sillä alueella asuvia perheitä. Aivan. Ja vielä pikaiset terveiset päättäjille, jos saat sanoa. No, toivotaan, että sieltä löytyy rohkeutta päättäjiltä ajatella itse tätä asiaa, koska olen monen päättäjän kanssa keskustellut ja aika moni on todennut, että näissä meidän pointeissa, mitä me ollaan esitetty, niin niissä on oikeasti järkeä. Ja on niin kuin mahdollisuus kyseenalaistaa näitä asioita. Nyt täytyy toivoa, että sieltä löytyy rohkeita päättäjiä, jotka osaa tehdä itsenäisiä ja oikeita päätöksiä. Kyllä, kiitos oikein paljon. Kyllä kouluille! Se vaan on sillä lailla. Se vaan on sillä lailla. Että tässäkin maassa on sitä on paljon mälsää. Tässäkin maassa on sitä on paljon mälsää.
ei sitä tarvitse edes paljon kavereilta kysellä. Kun vaan viittii vähäkin tsiikata ympärillään. Kaiken maailman törpäkin ne luulee olevansa vaikka mitä. Mut ei ne oo ku hemmetinmoisia sössöjä vaan. On sitä ollut ennenkin koulusotia tässä maassa.